Hyvää huomenta. Tänään ollaan Kitakyoshussa Kokusa Stationin vieressä. Ja tää hotelli, missä tällä hetkellä on ainoa, tai siis tähän mennessä ainoa, missä on jopa ruokaa. Joten tässä aamusta käyn nyt hakemaan ruokaa. Let's go! Loputtomasti leivonnaisia. Loputtomasti juotavaa. Ja onigiriä. Chicken and rice on loppu. Otetaan ainakin lohi onigiri. Otetaan tämmönen testi. Voisiko elämä enempää antaa kuin mahtavia leivonnaisia? Mä en tosiaan tiedä, oliko noissa leivonnaisissa rajaa, mutta ainakin on hyvä aamupala. Tää paikka maksaa noin 50 € yö, eli kallein paikka, missä mä oon yöpynyt tähän mennessä. Yksi syy, miksi mä valitsin tän, oli, koska tää on ihan ton Kokusa Stationin vieressä. Se on niinku tosi tärkeää tällä hetkellä, kun mä oon matkustamassa Shinkansenilla, että pääsee niinku nopeasti paikasta toiseen, et ei joudu matkustamaan jonnekin kaupungin ulkopuolelle tai kauas Shinkansenista, että vaan voi hypätä seuraavaan Shinkanseniin ja jatkaa matkaa, koska mulla on se passi nyt voimassa, millä pääsee paikasta toiseen. Niin mä käyn hyödyntää sen mahdollisimman paljon. Plus tätä hintaa vähän nyt tuo alas se, että mä söin iltapalaksi näitä ja mä syön aamupalaksi näitä. Niin tää on käytännössä 2 ateriaa, mihin mä säästin rahaa. Just kirjaudun ulos hotellilta, nyt on Kokusa Stationilla. Ja eilen vähän itekseni tuossa suunnittelin, että mitä tekis niinku tänään. Ja mä mietin Mount Sarakuraa, sit mä mietin jotain muitakin vaihtoehtoja. Mut nyt kun tää päivä koitti, ei oikeastaan tee mieli yhtään tehdä niitä, mitä mä olin katsellut eilen. Niin ei ne ollut niin mielenkiintoisia, joten mä saatan hyppää vaan seuraavaan Shinkanseniin ja kattoo mihin se menee. Shinjuku. Toivottavasti tää kuva kuvastaa sitä, mitä mä näen kohta, eikä toi ole vaan kuva jostain muualta. Nää kaapit on aina semikalliita. Varastoida sun matkalaukku, mutta mä mieluummin maksan 4 € siitä, että tää matkalaukku on paikoillaan ja pysyy tallessa, kun raahaan sitä ihan mihin tahansa. Jos mä menen vaan muutamaan paikkaan, niin silloin mä oon raahannut sen mukaan. Sitten mä oon jättänyt sen tietenkin jonnekin kadun varteen vaan ja tullut hakee sen. Ja ei oo kyllä varastettu kertaa, kun japanilaiset on niin mukavia tyyppejä, niin ei varasta sit. Meikä pääsy Fish Marketille. Mä en ole ihan varma mitä mä teen täällä. Mutta tää oli yksi näistä lähialueen nähtävyyksistä. Jumala, miksipäs ei. On kyllä niinku freshit kalat, jos haluaa jotain syötävää. Mitäköhän toi on? Tosi vahva kalan tuoksu totta kai, kun kaikki täällä on tyyli kalaa. En tiedä, pitäisikö ostaa jotain. Mä toivoin, että täällä ois jotain, mitä pystyy syödä just nyt. Kun mulla jäi paha mieli, kun mä olin Hiroshimassa siellä Miyachamissa, siellä portilla. Mä en muista sen nimeä enää. Mut siellä portilla he oli mustekalaa myynnissä. Ja mä en maistanut sitä silloinkaan. Niin mulla tuli tämmönen toive, että täällä olisi ollut mustekalaa. Niin kyllä joku grillaa täällä jotain, mutta ei näytä olevan, ei. Ainakin mustekalaa, mutta ei oo ihan syötävää vielä. Tai no kai sen voi raakanakin syödä. Tää haju on kyllä tosi niinku vahva. Tulee melkein huono olo, kun on niin vahva kalan ja merenelävien haju. Täällähän on ihan palmuja. On kyllä niinkun... ihan kun mä olisin just vaihtanut maata. Melkein ainakin. En oo kyllä palmuja täällä nähnyt vielä. Hieno silta kans.
Yhtäkkiä tuli kauhean kuuma, niin kuin aamusta tossa oli 13, 14, nyt on yli 20 astetta ihan yhtäkkiä. Let's go. Pakko vaan ottaa takkia kohta pois. Sillat on kyllä aika hienoja. Tuolla menee kans semmonen vedenalainen tunneli, mikä yhdistää nämä kaksi saarta. Mä nyt oon menossa sinne, mutta tuskin mitä tunnelista menen läpi. No katsotaan, mennään fiiliksen mukaan. Ei oo tosiaan mitään suunnitelmia. Mä en myöskään usein pyydä näihin videoihin tykkäyksiä, mutta pistä tähän videon tykkäys. Katsotaan monta saadaan kasaan. Ja sulta menee legit 3 sekuntia käydä tykkäämässä. Ja se meinaa ihan sikana ja tukee näitä videoita, mitä meikä tekee. Tässä on jonkun verran vielä kävelyä. Mä haluaisin mennä, tai siis löytää ja mennä jonnekin hyvään ravintolaan. Mut mä en ikinä tiedä mikä olisi hyvä ravintola. Mua aina pelottaa mennä ravintoloihin, kun mä oon niin nirsosyöjä. Damn, sieltä tuli savua. Crazy. Kiipetään nytten Hinojama vuorelle. Tässä on sittenkin ropeway. Aika jännä, että Googlessa ei lukenut. Ja mä olin melko varma, kun mä olin tuolla alhaalla, että mä näin tän. Mutta kun mä luotin Googleen. Tän takia kannattaa luottaa kaikkea, mitä näkee netissä. Se onkin suspended. Damn, ei. Google olikin oikeassa. Täällähän on kunnon puutarha. Toivottavasti mä en aivastele niinku siellä Kobessa, kun olin yhdessä puutarhassa. Ja nyt kun nää cherry blossommitkin kukkii täällä pikkuhiljaa, niin on aika nättiä. Bro, älä sano, että on kiinni tää reitti. En tiedä miten se sanoo, kun se on japaniksi. Tuolla kyllä on ihmisiä. Tuolta tulee ihmisiä alas. En kyllä tiedä yhtään mihin nyt jatkais matkaa. Mä ensin mennä tuonne ylös, mutta jos mä oikein ymmärsin, sinne ei saa mennä. Tai sitten toi on vaan, että sitä ei ole ylläpidetty tällä hetkellä se polku. Jompikumpi, kun tuolta tuli jo 2 ryhmää yhteensä alas, ainakin tuota polkua, mikä on tossa. Niin mä en tiedä yhtään, viekö toi edes ylös. Mä en tiedä, onko se ylläpidetty, mä en tiedä, onko se auki edes, niin mulla ei mitään tietoa. Niin ollaan nyt tässä ainakin, tässä on aika hyvät maisemat jo valmiiksi. Ihan kiva näkymä tosiaan. Tää maisema muistuttaa mua vähän Iwakunista. Mä voin näyttää teille, mä kävin siellä itse asiassa eilen. Mä en kuvannut sieltä YouTubeen yhtään mitään, kun mä nyt oon kuvannut teille jonkun 6 vai 7 YouTube-video valmiiksi. Mä päätin, että välillä hyvä pitää taukoa, ettei tule liikaa kuvattua. Ja ettei jää niinku jälkeen niiden postaamisesta, koska nytkin mulla on 6 videoa valmiina, se on niinku 8 viikoksi kontenttia. Niitä menee vähän sekaisin se aika, että milloin ne pitää postaa ja ihan liikaa tulee kuvattua ja välillä on hyvä ottaa semmosia päiviä, että viettää ne itekseen, seikkailee itekseen ja nauttii oikeesti niistä itekseen, vaikka totta kai mä otin kuvia ja videoita, mutta niin kun, no, näytän teille niitä nytten, niin pääosin itselleni, mutta myös teillekin vähän sen. Nyt mä suuntaan kyllä täältä alaspäin, kun mä en viittinyt lähteä seikkaamaan tonne ylös, kun en tiedä minkälainen maasto siellä on. En tiedä yhtään mihin menis. Mulla nyt on niin paljon aikaa ja niin vähän suunnitelmia, niin me suunnataan tähän tunneliin, millä pääsee tonne saaren, tai siis toiselle saarelle suoraan. Tää menee aika syvälle. Mä en ajatellut, että menee näin syvälle. Onko mulla edes internettiä? Oh no. Miten mä selviän 5 minuuttia ilman internettiä? Kattokaa sitä, tää on vaan suora käytävä. Aika siisti. Mielenkiintoinen tää tunneli, 780 metriä pitkä. En tiedä miksi ne koki tarpeeksi rakentaa just tämmösen tunnelin veden alle, eikä vaikka tietää tuohon sillan viereen, mutta tää on ainakin turvallinen tällainen just jalankulkijoille, et ei oo mitään pelkoa siitä, että autoja menee kovaa tahtiin vierestä tai jotain vastaavaa. Ihan siisti, tää yhdistää. Mä just kävelin ohi siitä keskikohdasta, niin siinä on semmonen viiva, semmonen merkki siinä keskellä. Mä oon tässä miettinyt pitkään nyt,
aiheesta toiseen just tätä omia tavoitteita ja omaa niin kuin semmoista päämäärää, omaa niin kuin merkitystä tässä maailmassa. Ja nyt kun mä oon miettinyt vaikka treenaamista justiinsa, niin mä en oo treenannut nyt kauhean aktiivisesti. Ja kun mä kävin treenaamassa, mä olin siellä maaseudulla, mä kävin siellä salilla aktiivisesti, niin sit tuli taas semmonen fiilis niin kuin ulkonäköpaineet kehon suhteen justiinsa. Tuli semmonen fiilis, että nyt en oo treenannut tarpeeksi, ei oo lihakset hyvässä kunnossa, mä oon paljon heikompi. Hei, nyt kun mä en oo treenannut, niin mä en edes mieti asiaa. Heti kun mä näin mun kehon peilistä, heti kun mä näin itteni salilla, heti kun mä näin itteni kun mä treenasin, niin mä aloin miettiä noita asioita. Nyt kun mä oon taas vaan liikkeellä koko ajan, mä en mieti treenaamista, en oo salilla ollenkaan, niin mä en edes mieti sitä, mitä mun keholle tapahtuu ja minkälainen mun keho on. Mulla ei ole minkäänlaisia paineita niin kuin omasta kehonkuvasta. Ja mä en niin kuin, ole välittänyt siitä ollenkaan. Ei mua haitannut olla treenaamatta. Niin kuin, tehnyt ihan tosi hyvää olla treenaamatta, kun mä oon treenannut kuitenkin monta vuotta putkeen ilman pitkiä taukoja, niin nyt on tehnyt tosi hyvää. Vaikka tavallaan mun takaraivos on ehkä semmoinen juttu, semmoinen ääni, että pitäisi syödä enemmän proteiiniä, niin kuin mä oon sanonutkin näillä videoilla, ja pitäisi treenata, ettei mene ihan niin kuin luurangoksi, mutta jotenkin tuntunut paljon kevyemmältä sen treenaamisen suhteen, että ei ole niin kuin ottanut melkein ollenkaan paineita omasta kehosta enää niin kuin täällä ollessa. Ja mulla on ollut pitkään tavoitteena just se, että mä oon vaan tyytyväinen omaan fysiikkaan. Ja mä saavutin sen pisteen, mä oon tosi tyytyväinen ennen kuin mä lähdin tänne. Mulla on tosi hyvät treenit sujunut siinä vaiheessa. Nyt tietenkin vähän eri, en oo ehkä kattonut myöskään kehoa samalla tavalla enää, mutta just että ei oo niin kovia paineita omasta kehosta, kun ei oo treenannut, mikä on ollut tosi mun mielestä mielenkiintoinen seuraus siitä, että ei oo treenannut. Tämän lisäksi mä oon miettinyt paljon sitä somea, tämän tekemistä. Mä niin ehdottomasti koen, että tää on mun unelma, tää on se mitä mä haluan tehdä, tää on se mitä mut on luotu tekemään. Mä toivon ja haluan uskoa niin, mut helposti niin tulee semmonen fiilis, että haluais luovuttaa, haluais lopettaa ja ei niin kuin huvita tehdä, kun se vaan ei tunnu onnistuvan. Niin kuin ihan mitä tahansa, jos ei se tunnu onnistuvan, niin totta kai haluat luovuttaa sen suhteen, niin kuin et sä haluat jatkaa sitä, jos se vaan tuntuu epäonnistuvan. Mut mä luin tossa ihan pari päivää sitten yhden tutkimuksen, pitää perehtyä vähän useampiin tutkimuksiin, mutta yhden tutkimuksen perusteella se yhdistävä tekijä ihmisissä, jotka onnistuu, jotka saavuttaa sen, mitä ne tavoittelee, se ei ole älykkyys, se ei ole onni, se ei ole kontakti. Totta kai nuo kaikki asiat vaikuttaa siihen lopputulokseen ja niistä on hyötyä, mutta se yhdistävä tekijä noissa kaikissa tilanteissa, kun joku menestyy ja saavuttaa sen, mitä se tavoittelee, on periksi antamattomuus, se, että ei luovuta sen asian suhteen, että jatkaa yrittämistä vuodesta toiseen, viikosta, kuukaudesta, vuodesta toiseen, niin jatkaa, vaikka epäonnistuu uudestaan ja se on niin kuin se asia, mitä mäkin olen pyrkinyt aina sanomaan ja tekemään, että periksi antamattomuus, sitkeys, jatkuva yrittäminen, niin kuin se, että on niin kuin säännöllinen asian suhteen, yrittää, niin kyllä se lopulta onnistuu, vaikka niin kuin jos miettii munkin someuraa, niin oon mä tehnyt tätä 5 vuotta ja silti musta tuntuu, että mä oon samassa lähtöpisteessä, missä mä olin, mutta jos mä katson taaksepäin, niin enhän mä tietenkään oo, mutta se, että mä en pysty elättää itteeni niin kuin tällä, mitä mä haluan tehdä ja mistä mä oon unelmoinut, niin se on tosi lannistavaa joka tapauksessa, vaikka ei olekaan ihan samassa pisteessä, missä on ollut aikoinaan. Se on aina niin kuin paha fiilis, että tuntuu, että on käyttänyt niin paljon aikaa johonkin asiaan ja se ei tunnu onnistuvan millään, niin ihan mikä tahansa asia se on, niin ei se niin kuin ole kauhean motivoivaa. Ja kuinka monta kertaa mä oon miettinyt justiinsa, että niin helpompi olisi vaan lopettaa saman videoiden tekeminen, alkaa tekemään töitä tai ihan niin muiden käsien suhteen. Helpompi olisi lopettaa vaikka deittailu, kun vaan miettii sitä. Helpompi olisi lopettaa treenaaminen kuin treenata. Helpompi olisi vaan niin olla tekemättä yhtään mitään. Mutta sehän se onkin, että sä voi luovuttaa sen asian suhteen, kun et sä sit saavuta sitä pistettä. Ja se tavoittaa, jos sä vaan luovutat, koska helpompi se on. Helpompi se on luovuttaa ja sen takia monet luovuttaakin. Ai, olipas jäppäyssessio. Mä en edes tajunnut mikä toi käytävä meni niinku sekunnissa, kun mä vaan puhuin tähän kameralle, semmoista se on. Mut nyt me ollaan niinku jo käytävän toisessa päässä menossa hississä ylöspäin. Let's go! Tuolla me oltiin 15 minuuttia sitten, nyt ollaan täällä. Mihinköhän suuntaan sitä lähtis? Onpas ihan lämmin taas, kun tuolla alhaalla oli vähän viileempi. Käydään nopea vessassa ja sit jatketaan matkaa. Sillä ei oo häntää. Moro! Aika chonki. On aika säät, kun mä lähdin Hiroshimasta.
Ja mä näin siellä ihan samannäköisen kissan kuin toi, mutta se oli niinku kuollut kadun varrelle. Very sad. Todellakin Loki pilasi mun päivän silloin, mutta no täällä lähtee meikään pakoon. Varmaan kun mä oon ulkomaalainen iso rasisti. Musta tuntuu, että mä aliarvioin tän kävelyn, kun mä ajattelin, että mä kävelen tuohon tornille, mikä näkyy tuolta tunnin tän päätöisestä päästä. Ja mä oon kävellyt varmaan 40 minuuttia. Mennäänkö mehän niin paljon? Siltä se on ainakin tuntunut, kun alkaa olla jalat vähän väsyneitä, olkapäihin alkaa sattumaan. Se on pahin, jos niinku olkapäissä tuntuu. Sit se niinku on niinku ihan pysäyttämätön kipu, kun reppu on semipainava. Mä oon yrittänyt tehdä semmosia päiviä kanssa, että ei jos niinku reppua mukana. Jotenkin mä satun aina ottamaan repun mukaan, mutta ei siellä oikeesti oo kuin vaan juomapullo. Sitten siellä on mun läppäri ja kamera. Kun välillä mä mietin, että jos mä pysähyn johonkin, niin mä voin sitten editoida siinä välissä. Sitten puolelta ajasta mä en edes ehdi pysähtyä mihinkään editoimaan, niin mä kannan niitä ihan turhaa. Niin pitäis vaan jättää reppu pois, niin olisi paljon mukavampi kävellä ja vaihtaa kengät näistä. Nää ei oo ihan hyvät kävelykengät. Tuolla tornin huipulla on Observation Room, mutta tässä alapuolella on Mochi Retro-alue. Ja tässä alueella on eurooppalaistyylisiä rakennuksia, jotka on säilynyt Googlen mukaan jopa 1800-luvun lopusta, mikä on aika hullua. Että nämä on niin vanhoja, mutta katsotaan mitä täältä löytyy. Joku ruokapaikka olisi kivaa Googlen mukaan myös. Täällä on aika hyviä ruokapaikkoja, joten meikä pitäisi saada nyt maha täyteen. Tuolta voisi löytyä joku hyvä safka meikälle. Siinä olisi intialaista safkaa. Viimeksi kun mä söin intialaista, niin se oli ihan törkeen hyvää täällä Japanissa. Niin katsotaan paljon maksaa. Se oli joku 8-12 € ateriat, ei kauhean paha ollenkaan, mutta en ikinä halua ottaa ekaa mahdollisuutta heti. Pitää käydä katsoa mitä muitakin mahdollisuuksia on tarjolla, niin kävellään vähän ympäri ämpäri tätä ja sitten jos ei löydy mitään muuta mielenkiintoista, niin mennään takaisin tuohon intialaiseen. Näköjään nää on. Jos nää on syötäviä, ne näyttää aika hyviltä. Ne on 2 €. Vähän yli 2 €. Onks tää vettä? Interesting. Mitähän nää on? Näyttää niin hyviltä. Ripareja. On täällä uudoneitakin ja raameneita ja pastoja, mutta varmasti tuollakin on lisää. Mut on kyllä sen verran nälkä. Mennään vaan intialaiseen. Meikällä on tässä kanaa. Sitten tässä on jotain toista kanaa. Onko tää vika kebabbi? Mä en oo ihan 100 varma. Unohin nimittäin jo. Mä otin chicken masalan. Chicken jutun. Sen lisäksi mä otin vielä naan breadia. Thank you. Ja. Meidän vielä toisenkin naanin sit jälkeen. Mä en tiedä mistä aloittaa. On kyllä hyvää taas kananleipää. Oli aika täyttävä ateria. Mä oon aikoinaan syönyt jonkun verran intialaista ruokaa, mutta en oo kyllä kauheasti intialaisessa ravintolassa käynyt Suomessa, niin nyt ne on kyllä täällä ollessa. No toi oli toka paikka missä kävin, mutta on kyllä ollut tosi hyvin molemmat tähän mennessä, niin ehkä mä pistän sen mun listalle vähän useammin jatkossa. Ja on siisti alue, mutta ei täällä kauheasti nyt ole loppujen lopuksi tekemistä, että meikä nyt suuntaa tonne Shinsimojakiin. Mun pitää hakea mun matkalaukku sieltä ja sen jälkeen pitäis päättää missä mä yövyn. Niin tässä on matkalla bussissa, vois katsella vähän erilaisia yöpaikkoja. Kunhan nyt eihin bussiin, tulee vähän kiire tässä. Japanin julkisen liikenteen yksi parhaimpia puoli on se, että ne lähtee ihan minuutille. Nyt kello on 21. Mulla ei ole mitään painetta siitä, että lähtis ajoissa. Lähtee aina 23 ja mä ehdin ihan helposti. Matkalaukku messissä, just venaan Shinkansen ja seuraavaan ajattelin hypätä mikä menee Osakaan, eli 10 minuutin päästä lähtee ja tällä hetkellä ei ole vieläkään varattu yhtään mitään. Mulla ei ole yöpaikkaa, mulla ei ole mitään ideaa, missä mä nukun tänä iltana. Mulla on idea nyt mitä mä teen lauantaina ja sunnuntaina, mutta huomenna on perjantai, niin mä saatan mennä ihan Osakaan asti. Jos mä tossa junamatkalla en keksi mitään muuta, niin mä menen Osakaan, yövyn Osakassa, vietän huomisen päivän Osakassa ja sitten illalla lähden jonnekin muualle nukkumaan, mutta mua ei niinku haittaa mennä Osakaan, kun Osaka on varmaan ollut kokonaisuudessaan niinku mun lempikaupunki, missä mä vierailin ja mä tykkään siitä tosi paljon, niin
ei haittaa ollenkaan, vaikka mä päädyin ihan Osakaan asti. Se on vaan vähän niinku ehkä outoa, että mä menen uudestaan sinne, kun mä oon viettänyt sillä tyyliin vajat 2 viikkoa, noin 10 päivää vietin Osakassa, niin siinä mielessä vähän ajantuhlausta, mutta en mä tiedä, onko ajantuhlausta, jos mä nautin siitä loppujen lopuksi, niin se on tärkeintä. Tässä tosiaan menee sen vähän yli 2 tuntia Osakaan, niin tää on loistava mahdollisuus editoida, rentoutuu ja totta kai miettiä, missä mä yöpyn. Se olisi ehkä se prioriteetti. Honey, I'm home! Takas Osakassa. Ai, tuntuu ihan kuin en olisi ikinä lähtenytkään. Täällä on ihan sikana porukkaa. Mä en ikinä ollut täällä just tällä juna-asemalla missään vaiheessa, kun mä lähinkään Osakasta. On niinku ihan täynnä porukkaa. Mä en tiedä, kadunko mä tätä tämän porukan palveluiden takia. Täällä on niinku turisteja, täällä on paikallisia, tää on ihan täynnä, mutta nyt ei anta sen vaikuttaa. Muut ihmiset ei vaikuta meidän vahvaan mieleen. Nyt suunnataan hotellille ja dropataan tää matkalaukku sinne. Hei, kattokaa, tossa on toi Expo Osaka, mihin mä haluaisin mennä. Alkaa 10 päivän päästä. Mua vähän häiritsee, että mä just olin Osakassa niin pitkään, niin jos mä oikeesti haluan mennä tonne, mun pitää tulla taas 10 päivän päästä tänne. Niin mä en oo ihan varma tuunko mä tonne oikeesti, mutta mä niinku oikeesti haluaisin tosi kovasti mennä tonne. Mutta taas se nyt on sen ajan murhe, ei tän hetken murhe. Tiedättekö mikä on siistiä näissä Osakan metroissa ainakin, en tiedä onko muissa kaupungeissa. Mutta en ainakaan nähnyt kauheasti noissa pienemmissä paikoissa naisten omat vaunut. Totta kai se ei oo siistiä, että ne pitää olla olemassa, se on niinku oikeesti fucked up. Mutta se on huikeeta, että on semmoiset turvalliset tilat naisille, koska ihmisiä on, tai siis pääosin miehiä on, jotka on semmosia, että ne on vähän outoja tuolla metrovaunuissa. Mutta nyt ollaan ihan Dotonborin vieressä. Sattumalta varasin jonkun hotellin, mikä on siinä vieressä, tai siis kapselihotellihan toi on. Et jälleen kerran 1 yö kapselissa. Ja just nukuin aika monta yötä kapselissa, että mä en kyllä yhtään jaksaisi enää olla kapselissa, mutta semmos se on. Tuntuu jotenkin oudolta kävellä tässä kadulla, missä mä just nyt kävelen, koska tää sattuu olemaan sama katu, missä mä kävelin ekalla viikolla, kun mä saavuin Osakaan, kun mä vaihoin hotelliin. Ja tällä kertaa mä vaan ollut täällä kuukauden ja mä oon nähnyt ja kokenut jo paljon ihan erilaisia asioita, kun taas silloin mä olin just saapunut Japaniin ja mä olin tosi innoissani ja kaikki oli tosi siistiä. Totta kai se on nytkin siistiä, mutta silloin se oli vielä eri tavalla. Ja nyt tuntuu, että on nähnyt jo niin paljon, että tääkin katu totta kai kun mä oon kävellyt tästä, niin ei tää enää ole sama juttu, mutta nyt ollaan ihan hotellin vieressä. Pakko myöntää, että väsyttää semisti, mutta ei anneta sen vaivata, ollaan vahvoja. Tässä on meikän tän iltainen yöpaikka. Aion vaan viettää yön täällä. Lähden nyt vielä ulos tästä illanviettoon, katsele paikkoja. Tää onneksi on ihan Dotonborin vieressä, niin se on tossa iso plussa. Vähän puran kamoja. Laitan kaiken valmiiksi. Piti kyllä yrittää kaikki, niin olla jäämättä tonne hotellilla ja mennä suoraan nukkumaan, kun on semmonen fiilis, että uni olisi nyt maistunut ihan huolella. Toi hotelli oli vähän huonommasta päästä, niin tällä reissulla ollaan varailtu. Oli vähän outo, kun siinä sisäänpääsyt luki, että maksaa 3000 jeniä yö. Sitten maksoin Booking.comissa 4000 jeniä tosta yhdestä yöstä. Ja se oli kans, kävelin sisään ja luki, että 9 menee suihkut kiinni. Ja se oli kans saunapuoli erikseen, niin mä en tiedä, meneekö sitä saunapuolta, mikä menee 9 kiinni. Mä oletan ja toivon niin, koska olisi sika-outoa, että suihkut menee 9 kiinni, kun en mä edes suihkuun. Mä saavuin 10:09 tonne, niin en mä ehtiisi edes suihkuun millään. Mutta nyt ollaan Osakassa, ei välitä noista yksityiskohdista, kunhan vaan saadaan unta sitten yöllä, niin se on tärkeintä. Tänään mä haluaisin kuvaa, mulla on 2 videoideaa, mitä mä haluaisin kuvaa. Tän videon lisäksi tää on niinku vlogi totta kai, mutta niinku 2 ihan omaa videoa. Nyt kävellään nopeasti liikennevaloihin. Et se olisi mulla tavoitteena, mutta katsotaan mihin mä pystyn, koska mä oon niin puhki, että ei huvittais niinku kauhean pitkään täällä ulkona loppujen lopuksi olla, mutta samalla mä haluaisin ihan sikana kuvaa ne 2 videoa, koska tää on ainoa chance, että mä en välttämättä tuu enää Osakaan ikinä, niin ainakaan pitkään aikaa, niin katsotaan mitä käy. Tässä on tää Dotonbori jo. Tossa on kävin silloin raamenilla ja kans tossa alakerrassa molemmissa kävin raamenilla. Jotenkin outo fiilis olla täällä taas. Vaikka siitä on vasta kuukausi kun mä olin täällä, mutta nyt mä oon taas täällä. Pitää antaa vähän krediittiä tolle hotellille. Tähän kävelin 5 minuuttia siitä. On ainakin keskustassa. On kyllä turisteja enemmän kuin oli silloin. Ihan sikahasta. Mut mä en tullutkaan tänne Dotonboriin. Se ei ollut mun tavoite, vaan tää oli vaan käydään kattoo tää ja lähdetään vetää mun oikeeseen kohteeseen. Mä oon nyt Nambassa ja jostain syystä
Mä en tainnut käydä täällä missään vaiheessa silloin kun mä olin Osakassa. En tiedä miksi, ei mitään tietoa. Mut nyt kun mä oon täällä niin... on tää ihan siisti. No tää on tosi huikee. Mahtava paikka. Let's go! Siis oi että täällä on mahtavaa olla. Let's go! Ja mä olin väärässä, koska mä oon ehdottomasti kävellyt tän ohi, joten mä oon ollut Nampassa oikeesti. Mä en pysty rehellisesti sanottuna erottamaan, kun nuo tunnelikäytävät, niin se on noita kauppoja ja näyttää kaikki melko samanlaisilta, jos ollaan rehellisiä, niin en kyllä pysty millään erottamaan niitä toisistaan. Äijä on viraali. Käykää subscribeaamassa Zutalle. Se oli kans 2 TikTok-striimiä, kaksi TikTok-striimiä päällä samalla kun soittaa. Bro, miten mä oon taas tällä kadulla? Mä luulen, että mä valitsin tarkoituksella eri kadun. En mulle tarvitse tulla tähän tungokseen. Oh my days. Oh my days. Okei. Mä löydän mun senin. Tää on mun uusi Fabian aktivoituu. No niin, nyt on energiaa. Nyt mä voin tehdä mitä vaan. Mä voin saavuttaa ihan mitä vaan. Mä voisin löytää suomalaisia. Mä uskon, että nyt kun mä oon Osakassa, niin todennäköisimmin suomalaisen tapaaminen on täällä, tai Tokiossa totta kai, mutta täällä on aika todennäköistä kans. Ja nyt kun on turistikausi, niin täällä on ihan sikana varmasti suomalaisiakin. Jos mä oikein oon ymmärtänyt, niin tää on itse asiassa joku spotti, missä on niinku käytännössä mitä vaan, ja porukka oikeesti käy ihan sikan shoppaille täällä, joten käydään mekin. Ja mä ehdottomasti tein virheen. Nyt alkaa pikkuhiljaa meikän käämit palaa täällä tungoksessa, mutta jos menen ylös, niin siellä ei ole kauheasti porukkaa. Voiko olla hyvää Peach KitKat? Tuo on vielä extra kallis, se on spesiaali. Siis KitKatit oli kyllä ihan hyviä ne. Orange KitKatit oli ihan sikahyviä. Täällä on kans näitä. Kai tässä halvempi vissiin kuin siellä suklaakaupassa. Täällähän on aitoja kutsilaukkuja. Täytyy olla. Itse asiassa mä voin jopa olettaa, että noi on. Mitä vitsiä täällä on? Mitä? Siis tää on K18-alue ja ainoa mikä estää on tää. Oh no. Mä en ajatellut, että täällä kaupassa on niinku tämmönen osasto. Mut kai täällä on kirjaimellisesti kaikkea. En oo ihan vielä noin down bad. Vielä. Rehellisesti mä luulin, että nää kerrokset ei lopu ikinä. 7 kerrosta oli vähän liikaa meikällä. Ois pitänyt lähteä siinä 3. kohdalla. Ai nyt. Meidän ostaa jotain herkkui. Mä tajusin, että toi jono on kyllä niin pitkä, että vaikka taas ilmanen, niin mä en kyllä silti jonottais. Ai. Kyllä ne niinku matkustaminen ja käveleminen ja matkalaukun raahaaminen ja ihan liian vähän unta niinku kasautuu, että alkaa olla tää poika sen verran väsynyt, että kaikki äänet ja ihmiset ja kaikki tämmönen alkaa ärsyttämään. Mä en tiedä miten te reagoitte silloin kun on oikeesti väsynyt ja on ihan puhki, mut mä oon sillä lailla, jos mä oon väsynyt, niin mä ärsyynnyn tosi helposti. Ja nyt mulla alkoi ärsyttää tuolla tavaratalossa, mikä se nyt olikaan. Ne ihmiset, kun oli niin hitaita ja ne ei väistänyt millään ja käveli päin niinku ai. Huhhuh, mutta nyt suunnataan suoraan nukkumaan, joten nähdään huomenna. Eilen illalla varasin yöpaikan seuraavaan kohteeseen, ja koska se kohde on ihan eri paikassa kuin täällä Dotonborissa ja mulla on paljon niin kuin tekemistä siellä, niin mä päätin, että mä teen sitä oman vlogin, joten tää video loppuu nyt tähän. Tuo yöpaikka oli aika raffi, sänky oli kova, kauheasti meteliä, tosi vanhat tilat, mutta yksi yö selvittiin, se on nyt takana, niin ei ole niin paha. Lopetan tämän videon tähän, uskokaa itteenne ja voit saavuttaa ihan mitä vaan. Let's go!